Kyllä mä nyt vähän odottelen jotain lojaalisuutta tästä kaikesta. Tästä kaikesta? Mm. Mä oon sulla töissä. Älä nyt. Olihan meillä omat hetkemme. Sä et voi tietää näitä paineita, mitä mulla on. Mun on pakko onnistua. Jos mä joudun farmiin, niin mä en ikinä pääse maajoukkueeseen. Mistä olette saaneet panssarivaunun? Helvetis. Kaikki kunnossa, herra Stille. Auto odottaa perille. Hyppää kyytiin.